varastettua vähän sen tosta. No ei saatu, mutta katsotaan. Tuolla etupositio lähti mukaan. Osu S. Lyödään tosta. 48. Etupositio koolas saattaa olla myös S siellä. Tsekataan toi. Pieni kikkeri ongelma. Potis on paljon, niin maksetaan kuitenkin. Siellä oli cool. Jees. Ei mitään. Totta, katsotaan seuraava jako uusiksi. Noniin, AQ. Jees, eli tota, kyllä niin kuin nyt mennään kuitenkin musiikki edellä, että vaikka mä golfiinkin opetan ja näin, mutta että pokeri niin kuin hyvänä harrastuksena. Kyllä tavoitteena olisi, että sanotaan, että parin vuoden sisällä niin oltaisiin ihan top kolmosessa keikkailevissa bilebändeissä niin yritystilaisuuksissa kuin sitten että saataisiin myös ravintolakeikkaa jatkossakin. Et se olisi niin kuin tavoite. Et niin kuin mä tuossa kerroin, niin se antaa vaan niin isot kiksit se esiintyminen, se, että mä ymmärrän niitä pitkän linjan muusikoita, jotka siellä on tota, paljon tota, kiertää, että se antaa vaan niin hyvän fiiliksen se esiintyminen, ja poikien kanssa sitä aina puhutaan, että jotenkin sitä vaan haluaisi jatkaa, että pyrkii tekemään niin hyvää ja ahkeraa työtä, että sitä saisi tehdä. Kaikille niille, jotka niin kuin tavallaan musiikissa haluaisi niin mennä eteenpäin, niin kannattaa rohkeasti mennä moni juttu vaan mukaan. Että se on hieno harrastus. Niin kuin. Et kannustan kyllä kaikkea soittamaan ja laulamaan. Se on nostaa hommaa. Mun paras pokerimuisto on kyllä, tai niitä on aina monesti tuolla kasinolla. Siellä on pöydässä niin semmosia jo kavereita, että se on niinku, tietenkin sinne mennään aina niinku pärjäämään, mutta se on sosiaalinen tapahtuma myös. Et kaikki ne hetket, kun nauretaan siellä porukan kesken ja heittää ihan hulvatonta juttua, niin se on todella samahenkisiä ihmisiä, ja mä tykkään niinku siitä. Et kaikki ne hetket tavallaan, kun tota saa siellä nauraa niille jutuille ja näin, niin ne on niinku kivoja. Pokeripiirissä on musta niinku hyviä tyyppejä, rentoja tyyppejä ja niinku turhaa jännitystä. Et niistä mä tykkään aina noista niinku live-tilanteista, missä niinku saa tutustua ihmisiin. Mun mielestä pokeri on tosi sosiaalinen peli myös. Et tietenkin ei netissä niinkään, mutta no miksei, on sielläkin chatti. Mut näin. Jees, mulla on jätkäpari tässä ja mulla on stäkki tossa 60 enää, niin korotellaan 12 ja etupositiosta toivotaan, että joku lähtee mukaan tuohon jätkäparille. Mä en yleensä kauheasti halua porukkaa mukaan, että se nyt ei ole niin herkku käsi. Sieltä tuli maksusta, toivotaan vähän mukavaa loppia, sieltä tuli olin. Noin. Tuli kuu. Syön silti tuohon. All in. 42. Katsotaan mitä käy, jos sillä olisi oma pari ja maksaisi sille. Ei. Noniin, saatiin potti. Potti kotiin toi JJ, niin se nyt ei ole niin herkku käsi, että mä olisin halunnut sillä niin kuin antaa liian halpaa tööniä sieltä jollekin Kalle tai S ja
mennä ohi. Että etupositiossa toi Jii, niin eikä 10-10, niin 99, niin ei ole ihan lempikäsi, että et useimman niin 99-88 limppaankin sisään toivon tripsejä, että toi Jii, niin tolleen kun oli pieni stäkki, niin pieni korotus ja sain ihan hyvin maksui siihen ja sitä kautta vähän takaisin sitä tavallaan edellistä jakoa, missä kaveri loppasi tripsit, niin eiköhän tästä taas nosta ylöspäin. Pelataan tiukkaa tästä eteenpäin.